kerron teille, minkä takia 80-134 omakotitaloon poistoilmalämpöpumppu on paras ratkaisu. Talotekniikan täytyy hoitaa lämmitys, käyttövesi, ilmanvaihto, viilennys ja lämmönjako. Nämä 5 asiaa on hoidettava nykyaikaisessa talossa. No niin, otetaan ensimmäisenä maalämpö tämmöiseen. Tässä on 104 omakotitalo, niin minkä takia maalämpöä ei välttämättä kannata pistää. Investointi on noin 25-27 000 €. Eli maalämpöpumppu asennettuna 11 tonnia, maalämpökaivoon on 4 500 €, ilmanvaihtokanavista ja putkisto 6-7 000 €, lattialämmitys noin 2 500 € ja viilennys maakylmästä noin 3 000 €. Näistä tulee se 25-27 000 €. No, ilman vesilämpöpumppu samaan taloon. Otetaan kaivo pois, muuten samat ratkaisut, niin se on noin 20 000 €. Ja poistoilmalämpöpumppu pumppu tämmöiseen taloon, otetaan vaikka mikä tässä on, Milanin Compact PC EK9 vesikelpoinen lattialämmitys. Se hoitaa nämä kaikki, niin sen investointi on noin 15-17 000 €. Mikä on sitten kustannus? Eli tässä talossa poistoilmalämpöpumppu kuluttaa lämmitykseen ja käyttöveteen, ilmanvaihtoon ja viilennykseen noin 4 500 kilowattuntia vuodessa. No mikä olisi sitten maalämmön ja ilmanveden kulutus? Ei varmaan kaukana ole tuosta 4 500. Ehkä 4 000 kilowattuntia on se ratkaisu. Tämän takia poistoilmalämpöpumppu on paras ratkaisu 80-134 taloihin.